Konni, nyt ollaan pelissä. Se oli Pete sanoi, että se oli tää ja tää Lostin tien voreesti. Nonni, tämä on mukaan pelottava juttu. Mitäs? Minä oon vähän pelannut tuota Fortnitea joskus, niin kyllä nämä kontrollit jotenkin handlaan. Kässä tuolla. Storage room, joku varaston avain. Selvä homma. Selvä juttu. Pieno. Minä soitin pianoa, kun minä olin nuori. Ei enää soita, kun tää penskoja tullut, niin ei oikein jaksa enää semmoista. Joo joo. Tästä en minä ymmärrä. Mikä tässä nyt mukaan Pete niin pelottaa? Tää on ihan... Tässähän availlaan jotain loukkuja vaan ja... Ovet ei edes avaudu. En minä ymmärrä tää ihmet. Pitääkö tää... Storage room. Mitä? Tähänkö tää menee? No niin, avautu ovi. Les, no niin. Jaha. Täällä on joku uurna täällä nurkassa, Pete. Mä rikoin sen, Pete. Mä en tiedä, saiko sitä rikkoa, Pete, mutta mä rikoin. Mikä tässä se pelottava nyt on? Minä ymmärrän, että tämmöiset lapset huutaa tällaisia pelejä. Minä... Mikä tää on? Laitetaan ovi takaisin kiinni. Hei! Kuule, Markku! Mitä se minua on lyönyt, voi herran jumalaa. Tämäkö se pelottavaa on tässä pelissä? Voi nyt herra. Pysyykö nyt siellä? No ei se nyt siellä pysy, ei sitten. Mikäs täällä? Grillijuhlako täällä on? Pete! Tää tyyppi, ketä sua pelottaa, niin tappo mut. Selvä. You have to carry on. Pitää jatkaa eteenpäin. Jatketaan sitten. Jaha. Näitä kun nuo lapset kirkuu, tämmösiä otuuksia. Minä... Ruma se oli, mutta pelottava se ei ollut. Mitä tää... Minä tämmösiä lappuja, eikö ollut? Minä en kiinnosta yhtään, mitä pelin lapussa lukee. Pitääkö tässä Pete olla jotain pelottavaa nyt tässä pelissä? Tähän vasti tää on naurattanut meikäläistä vaan. Aha! Illalliskutsut! Minua ei kutsuttu. Jaaha. Täällä on joku illalliset järjestetty eikä minua ole kutsuttu. En minä. Ihan järjetöntä. Hyi saa... Jatketaan matkaa. Hyi vitsi, mitähän hirveä peli tää on. Tämä on hyi... Tämmösiä pelejä sä Pete pelaat! Lauta. Tämmösiä pelejä nuo penskat pelaa. Voi herran jestas. Tämähän on ihan kuvottava peli. Aivan järjetöntä. Tämmöset lapset pelaa tämmösiä. Erikoisen näköisiä patseita. Onpa tuolla pieni. Tuokin ovi on lukossa. Ihan oikeasti. Mitä tämä on? Missä se pelottavuus tässä pelissä on? Tämä on kuvottava peli jos jotain. Minun äitillä oli jänä jos pienempänä. Lemmikkinä siis oli. Mikä siellä kilahti? Loppu se kilahtelu. Tossa on lappu, no niin. Ei tässä tapahdu mitään tässä pelissä. Pete, sinun pitää kyllä nyt tulla jeesaamaan minua. En minä ymmärrä, miten tässä pelissä mennään eteenpäin. No minä näitä teidän penskojen peliä ymmärrän. Tätäkö te pelaatte Laurin kanssa? Mitä minä oon nähnyt, te ette kyllä enää koskaan tätä peliä pelaa. Ja se on muuten, minä pidän siitä huole. Pelaatte, niin kerron saman tien Laurin isälle ja äitille ja se on sitten kotiarestia kummallekin. Se on muuten sata varma juttu. Tämä on varmaan surkein videopeli, mitä mä oon ikinä pelannut. Muutama olen testannut ja joskus pienempänä pelasin järjettömästi jotain vanhoja pelejä, mutta... Tämä on kyllä pakko sanoa huonoin peli, mitä koskaan olen pelannut. Ei niinku mitään hajua, mitä tässä edetään. Ja... Jos mun niitä lappuja pitää lukea, niin mä kyllä laitan hanskat tiskiä ja lopetan pelaamisen saman tien. Minä mitään lappuja lue.
No niin, siinä oli kirjekuori. Eiköhän laita hanskat tiske. Ei nää peli toimi. Tete tää sun pelis on rikki, ei tää edes etene tää peli. Aluks tässä oli se yksi monsteri, örkki ja mikä olikaan. Sitten se siihen loppu. Floppas aivan täysi. Herranjestas. Tuuppas Pete nyt auttamaan, minä ymmärrän tästä. Nyt Pete sattuu auttaa ja laittaa peli eteenpäin. Minä en tajua tästä yhtään mitään. Joo joo iskä, sä oot ihan amatööri iskä. Anna mä näytän iskä. Mä en oo pelannut tätä ennen, mutta ei tää voi vaikee olla. Mä oon tässä pelissä ihan pro sitten iskä. Ota vähän mallia tästä mun pelaamisesta. Mä oon ihan pro tässä. Joo iskä, en mäkään kyllä löyä mitä tässä pitää tehdä, niin jos mä laitan sulle joku toisen tähän. Mä laitan sulle tämmösen toisen tästä. Mä laitan sulle tämmösen Withering Vault, ok? Tämähän on ihan erilainen kuin se toinen. Tässä pitää jotain pomppia tänne. Katsotaan riittääkö minulla koordinaatio tämmöseen kömppäilyyn. Nyt jos mulla menee Pete tähän hermo, niin sit loppu pelaaminen. Mitä tässä pitää tehdä? Minä taas jumissa Pete. Minä en jaksa pelata sun peliä senään. Jaksa pelata herran, koko ajan jumissa. No niin, nyt Pete on Nyt Pete on semmonen juttu, että tää peli on kyllä niin surkee, että nyt mä salaitan tämän saman tien pois ja poistat tän täältä tietokoneelta. Sä et enää koskaan pelata peliä, tajukko? Sanot samat sanat Laurille. Lauri ei myöskään koskaan pelata peliä. Tämä on ihan surkea. Tämä on ihan kuvottava peli. Tuliko tämä nyt selväksi, Pete? Ei tuo penska muuta kuin nyökytely vaan, mutta pare oli tulla selväksi tolle pennulle. Tämmöistä peliä enää pelata.